Luen nyt erään sanan vielä lopuksi, ennen kuin sitten kiitämme yhdessä Herraa. Avaamme Raamattumme apostolien tekojen 3. luvusta. Apostolien tekojen 3. luvusta. Ja sieltä luvun alusta muutamia jakeita. Hyvin tuttu ja siunattu Raamatun sana. Ja Pietari ja Johannes menivät pyhäkköön 9. hetkellä, rukoushetkellä. Silloin kannettiin esille miestä, joka oli ollut rampa hamasta äitinsä kohdusta, ja jonka he joka päivä panivat pyhäkön niin kutsutun kauniin portin pieleen anomaan almua pyhäkköön meneviltä. Nähdessään Pietari ja Johanneksen, kun he olivat menossa pyhäkköön, hän pyysi heiltä almua. Niin Pietari ja Johannes katsoivat häneen kiintiästi, ja Pietari sanoi, katso meihin. Ja hän tarkkasi heitä odottaen heiltä jotakin saavansa. Niin Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasarettilaisen nimessä nouse ja käy. Ja hän tarttui hänen oikeaan käteensä ja nosti hänet ylös. Ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat, ja hän hypähti pystyyn, seisoi ja käveli. Ja hän meni heidän kansansa pyhäkköön käyden ja hypellen ja ylistäen Jumalaa. Ja kaikki kansa näki hänen kävelevän ja ylistävän Jumalaa. Ja he tunsivat hänet siksi, joka almuja saadakseen oli istunut pyhäkön kauniin portin pielessä, ja he olivat täynnä hämmästystä ja ihmettelyä siitä, mikä hänelle oli tapahtunut. Sanotaan jakeessa 12. Sen nähdessään Pietari rupesi puhumaan ja sanoi kansalle, Israelin miehet, mitä te tätä ihmettelette? Tai mitä te meitä noin katselette? Ikään kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet hänet kävelemään. Sitten vastaus jae 16. Ja uskon kautta hänen nimeensä on hänen nimensä vahvistanut tämän miehen, jonka te näette ja tunnette. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on hänelle antanut hänen jäsentensä terveyden kaikkien teidän nähtenne. Jos mistä asiasta maailmassa on monenlaisia mielipiteitä, niin uskon asioista. Kerta kaikki. Ja vaikka tämä Suomikin on näin pikkuinen maa, niin kuin hyttysen pesä, niin voi miten monenlaisia käsityksiä ihmisillä on uskon asioista. Yksi osa ihmisistä ajattelee heti, kun uskosta puhutaankin, ettei uskoa voi yhtäkkiä millään tulla. Se kestää koko elämän harkita ja miettiä tätä asiaa. Ja jos mahdollisesti sitten voisi tulla, mutta ei ainakaan yhtä äkkiä, se ei voi tapahtua. Toiset ajattelee ja sanovat, että kun ihminen tulee uskoon, ei siinä mitään näkyvää muutosta tapahdu, että sehän on semmoinen salainen, sisäinen pyhän hengen työ. Ja sehän on kunkin omakohtainen asia. Sitten yksi osa, ja eikä vähiten siellä Pohjanmaalla sanoo, että ei siitä voi olla varma. Että sehän on kerskausta, jos on varma siitä, että on uskossa. Että sittenhän se näkee, kun kuolee, että mistä se nyt tässä eläessä sellaisen asian tietää, onko uskos vai ei. Toiset sanoo, että uskon elämässä ei siinä saa olla mitään tunteita. Se on hurmahenkiä, jos uskossa tuntee, että sitten olla vakavaa, harrasta, hääväkkeä. Ne tarkoittaa tietysti hautajaisväkkeä. Joo, mutta ei mitään tunteita, ei. Ja jos joku nauraa, niin ajatellaan se uskovainen ja se ihan nauru. Sitten yksi osa ajattelee uskon elämästä sillä tavalla, että ei siinä mitään ihmeitä tapahdu. Jos nyt olisikin tapahtunut, ne on kuuluneet menneeseen aikaan, mutta ei enää. Nyt ihmiset on kehittyneet, sivistyneet, viisastuneet, lukeneet ja ne on niin tietopuolisia ihmisiä, että kyllä ihmiset hoitaa nämä asiat ja Jumalan tarvitse mitään ihmeitä enää tehdä.
Mutta mitenkään onkohan Raamattu yhtä mieltä ihmisten kanssa näissä asioissa? Minä uskalla väittää, että Raamattu on toista mieltä. Ja mä näytän sen toteen tänä iltana Jumalan sanalla. Tässä lukemassamme sanassa kerrotaan, miten Pietari ja Johannes, oli joku aikaa jo helluntaista kulunut, olivat menossa pyhäkköön rukouskokoukseen 9. päivästä, kello 15 iltapäivällä meidän aikaa. Siis he olivat menossa rukouskokoukseen. Se on muuten hyvä lähteä rukouskokoukseen ja tarpeeksi ajoissa vielä, että ehtii pitää herätyskokouksia siinä matkalla. Kun tiistaina nyt menette rukouskokouksiin, varakkaa aikaa. Voi tapahtua ihme siellä matkalla jo. Ja sitten rukouskokouksessa vaan kiittää siinä, mitä Jumala jo teki. Ei tarvi uikuttaa sitten, että voi tee Jumalaisia, tee Jumalaisia, tee Jumalaisia. Kun sä ajattelet, kiitos Jumalaisia, teit sen jo. Halleluja. Ja se on aivan toinen sävel. Ja se otetaan vastaankin taivaassa aivan toisella tavalla. Jos taivaassa jotakin erotellaan, niin kyllä siellä on ainakin kaksi maljaa, sit täytyy olla. Toiseen maljaan menee, kun täältä kiitetään Jumalaa ja se pursuaa ja se tuoksuu niin hyvälle. Ja sitten on semmoinen marisijoitten malja siellä. Se on varmaan musta. Ja sinne pannaan kaikki marinat sitten. Ja aina kansi kiinni, kun hetkeksi marinat täällä loppuu. Ja taas kun marinoita tulee, rautetaan kantta. Ja mutta se toinen malja, se on aina täynnä kiitosta. Ja se täyttyy välillä ja kaadetaan maan päälle takaisin. Joo, ja silloin täällä käy suhinaa. Joo, niin kuin on käynyt tällä viikolla, kun ne teidän edelliset maljat on kaadettu alas tänne. Ei te turhaan ole rukoilleet. No niin, siellä he ovat menossa rukouskokoukseen ja siellä matkalla kauniin portin pielessä he tapaavat erään miehen. Arkisissa askareissa, ei millään pyhillä matkoilla, eikä kirkkomatkoilla, eikä kokousmatkoilla. Mies istuu siellä, nojaa porttipieltä, rampa mies, köyhä ja anoo almua, iältään yli 40 vuotta. Hänet aamulla kannettiin siihen ja illalla hänet haettiin pois. En tiedä, antoiko hän jonkinlaiset kymmenykset sitten kantajalle, joka huolehti tästä todennäköisesti. Tuskinpä nyt ihmiset vuosikausia viittiin ilman mitään kenellekään tehdä. Täytyy olla jo syvästi kristitty. Ja sinään istuu ja anoo almua. Ja kun Pietari ja Johannes ovat menossa siitä ohi, niin tämä mies korottaa äänensä ja huomaa, mitä hän pyytää. Hän pyysi heiltä almua. Hän ei pyytänyt pelastusta. Ei esirukousta, ei terveyttä, ei Jumalan kohtaamista, ei käsien päälle panemista. Hän pyysi heiltä almua. Siis kaikki hänen sydämensä ajatukset ovat tässä maallisissa almuissa rahassa. Hän pyysi almua. Huomaa se, että hän ei ollut mikään pyhimys. Eikä hän lähettänyt esirukouspyyntöä, että ai te menette rukouskokoukseen, menkää siihen, rukoilkaa minunkin puolestani. Ei sitäkään. Hän pyysi heiltä almua. Ei uskoa, ei pelastusta, ei terveyttä, vaan almua. Pietari ja Johannes pysähtyivät heti hänen kohdallaan, kun tämä mies korotti äänensä. Ja Raamattu kertoo, että Pietari katsoi kiintiästi tähän mieheen. Suoraan miehen kasvoi. Mies varmasti hämmästyi vähän, että kun Pietari katsoo ihan päin silmiä noin. Niin kuin jotkut sanoo välistä, että mitä se puhuu ja katsoo mua koko ajan, mitähän se musta näki. No mä näen sus kuin Jumalan luodun kauniin ihmisen. Halleluja. Jeesuksen pelastavan ihmisen. No niin, Pietari katsoo kiintiästi tähän mieheen ja mies tietysti hämmästyy, että vieras mies katsoo häneen. Eikä mitään erikoisempia eleitä tee kaivaakseen taskuja eikä muuta, vaan katsoo vaan tämä miehen. Pietari sanoi hetken kuluttua tälle miehelle, katso meihin. Mies hämmästyi varmasti vielä enempi, katso meihin. Ja jokainen meistä tajuaa, mitä tämä mies ajatteli nyt. Nyt tuli sellainen potti, jota ei ole tullut 10 vuotta. Eihän nyt, jos kerjäläinen pyytää rahaa, niin oot sä joskus sanonut kerjäläisille, että katopas minuun nyt. Kyllä se pikemmin vaan on tosta lonkalta vaan noin. Eikö, ettei muistas edes, koska annettiin se alku.
Mutta Pietari sanoi tälle, että katso meihin. Ja Raamattu kertoo tästä miehestä. Hän tarkkasi heitä odottaen heiltä jotakin saavansa. Mies nosti katseensa, ojentaa ehkä toisen taikka molemmat kädet, en tiedä, ja odottaa jotakin saavansa Pietarilta. Rahaa, almuja. Ja hän odottaa, että hän saa enempi kuin tavallisesti, koska tämä Pietari esiintyy näin kummallisesti. Katso meihin! Ja kun tämän miehen käsi on ojennettu, Pietari sanoi hänelle näin. Vähän pyörittää päätään ja sanoi, että ei, meillä ole hopeaa eikä kultaa. Koitapas arvata, miltä se tuntui tästä sairaasta rammasta miehestä, jonka koko sisäinen maailma ja toive heräsi. Nyt hän saa enempi kuin milloinkaan ennen. Ja hänen koko mielenkiintonsa oli herätetty, katso meihin. Ja mies sanookin, ei minulla ole hopeaa eikä kultaa. Miehen kädet putoaa alas. Varmaan hänen katseensakin painuu alas. Ja hän ehti ajatella, tekeekö nämä nuoret miehet pilaa minun kustannukseni. Pietari katsoo edelleen häneen kiintiästi ja jatkaa hetken kuluttua. Mutta sitä, mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Mies korottaa katseensa, mutta ei enää käsiänsä. Hän näkee, hän näillä ole kantamuksia, ei aasiaa, ei muuta mukana. Eikä ollut rahaa. Mitäs tällä on? Ja hänen uteliaisuutensa kasvaa. No, mitä ihmettä? Mitä tuo mies meinaa sitten minulle antaa? Hyvä vaan, ettei varmaan ajatellut, ei vaan, niin kuin härmäläinen sanoi, turpaan. Niin, siinä. Hyvin helposti voi ajatella vaikka mitä, sillä näillähän usein jotkut tekee, niin raakaa kuin se onkin, niin jotkut tekee kärsivillä ihmisillä pilaa. Ja leikkien kustannuksia, oi sitä synnin mittaa, kun se täyttyy kerran. Sielläkin kun kävin Israelissa, niin ne kertovat, kun siellä on niitä kerjäläisiä. Siellä istui ja nojasi ja seisoi ja astia oli siinä ja toisilla oli joku vaate siinä ja sokeita. Ja kun ne saivat siinä sitten turisteilta lantteja, niin saattoi tulla joku toinen, joka hiljaa siitä nyhtäisi kaikki rahat ja pisti taskuunsa ja meni pois. Eikä kerjäläinen tiennyt mitään, hän vaan siinä sumein silmin vain odottaa. Ja kun aikoo ottaa rahaa, ei siellä ole mitään, sen toinen vei jo. Maailma on raaka. Maailma on raaka. Hopeaa ja kultaa ei minulla ole, mutta mitä minä sinulle annan? Mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Ja mies on ihmeessä. Mutta hänen mielenkiintonsa on herännyt. Varmasti oli herännyt. No mitä ihmeessä? Pietari menee lähemmäksi, ojentaa kätensä ja tuo mies ei huomaakaan, kun tarttu kiinni siihen ojennettuun käteen. Aivan hämmästyksissä, vaan tarttuu haistomaisesti kiinni. Tiedätte Pietari entinen Galilean kalastaja, sillä oli nyrkki kukaan kuin leka. Ja kun hän pusertaa tuota miestä kädestä ja sitten hän ehkä toisen kätensä kohottaa ja sanoo tälle miehelle, Jeesuksen Kristuksen nasarettilaisen nimessä, nouse! Ja käy, ja hän nosti hänet pystyyn, ja Raamattu sanoo, mies nousi ja käveli, hyppeli ja ylisti Jumala. Ja Raamattu sanoo, ja heti hänen jalkansa ja nilkkansa vahvistuivat. Halleluja. Kuka tämän miehen paransi? Pietariko? Pietarihan sanoi täällä myöhemmin kansajoukolle, mitä te tätä ihmettelette, ikään kuin me omalla voimalla tai hurskaudella me olisimme saaneet hänet kävelemään. Pietari vetäytyi heti pois siitä kunniasta, että hän on saanut tämän miehen kävelemään. Ei hänen voimansa, eikä hänen hurskautensa, eikä hänen pyhyytensä, eikä hänen kykynsä. Mutta missä oli salaisuus?
Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle hänen jäsentensä terveyden. Ja sen tähden seisoo terveenä teidän edessänne. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa. Ja miten tämä usko, miten se oli mahdollista? Näin nopeasti, näin äkkiä. Melkein silmän räpäyksessä. Miten se oli mahdollista? Se oli vain mahdollista sillä, että pyhä henki lankesi sinä hetkenä, kun Pietari piti tätä miestä kädestä kiinni. Pyhä henki taivaasta lankesi tämän miehen päälle. Ja pyhä henki vaikutti sinä silmän räpäyksessä uskon. Ja tämä mies nousi ylös. Pyhä henki meni koko hänen ruumiinsa läpi. Kiireestä kantapäähän asti ja ne jalkansa ja nilkansa vahvistui. Ja hän hypähti pystyyn ja hän käveli. Ei koskaan ollut kävellyt, kun ollut rampa syntymästään asti. Tämän sai aikaan pyhä henki. Ei mikään muu kuin pyhä henki. Mikään muu kuin pyhä henki. Ja Jeesus vaikutti tämän uskon pyhän henkensä kautta. Jeesus itseään on valtaistuimella, majasteettina siellä, ylimmäisenä pappina, istuu siellä ainaisesti. Hän on lähettänyt pyhän henkensä ja Jumalan kiitos. Onhan täällä tullut monia miehiä ja naisia, mutta nyt vaan muistu tässä yksi mieleen. Kysyin häneltä, oletko sinä uskovainen? Oletko sinä uudesti syntynyt? En minä oikein ole varma. Se kokenut anteeksi antamuksi. No, en minä oikein ole varma. No, haluaisitko sinä kokea sen? Kyllä, minä haluaisin. Jeesuksen Kristuksen nimessä tässä ja nyt minä vapautan sinut. Silloin pyhä henki lankesi hänen päälle. Ja makasi tuossa. Mä menin lähemmäksi. Mitä se mies soperteli siellä? Kiitos Jeesus. Kuka ehti opettaa hänet kiittämään tässä muutamassa sekunnissa Jeesusta? Ei kukaan muu kuin pyhä henki. Pyhä henki tuli hänen sisäiseen maailmaansa, lapseuden henki. Ja Jumala henki alkoi todistamaan hänen henkensä kanssa, että hän on Jumala lapsi. Pyhä henki tekee tämän. Eikä kukaan ihminen, vaan pyhä henki. Ja sitten mä kysyin vielä, no ootko sä nyt sitten uskovan? Olen. Tämä mies, josta tässä Raamatussa on kyse, huomaa nyt, että hän pelastui yhdessä ainoassa hetkessä, ilman että hän oli valmistautunut siihen etukäteen millään tavalla. Kun monet sanoo niin, että en minä ole valmistunut näin suureen asiaan, tätä täytyy miettiä. Niin joskus sanotaan, että teille sopisi kaikille nimeksi miettinen. Mietit. Asia on suuri, mutta eikö se ole mitä suurempi asia, niin sen pikemmin siihen pitää tarttua kiinni. Vai mitä? Hyvällä tilaisuudella vaan otsatukka, se on takaa kalju. Jos tulee suuri tilaisuus, hyvä tilaisuus, maailman kaikkeuden suurin tilaisuus ihmiselle, tarttua kiinni pelastukseen, siihen on tarttua kiinni heti. Heti. Me näemme, liikemiehet on paljon viisaampia liikeasioissa. Jos heille tarjotaan suuri urakkasopimus tuolta jostakin Saudi-Arabiasta, Libyasta, Irakista tai sieltä, että täällä on nyt 550 miljoonaa urakka. Minä tunnen yhden miehen, joka juuri allekirjoitti nämä tämmöiset paperit. Niin ei siinä mitään. Jaa, pitää nyt miettiä, että kun tämä on näin suuri asia, 550 miljoonaa. Älkää nyt herrat siellä Irakissa hätää, kun me mietimme Suomessa pari vuotta, kun tämä on näin suuri asia. Jaa, siihen olisi jäänyt 2 vuotta miettimästä, että ollaan valmis jo 2 vuoden kuluttua. Niin siellä olisi ranskalaiset, amerikkalaiset ja ruotsalaiset ja saksalaiset, niin ne olisi, että me pojat ei mietitä. Deutschland, über alle. Joo. Kuule, mitä suurea asia. Siihen on tartuttava sen pikemmin kiinni. Muista tämä! Ja sen suurempaa asiaa ei koskaan tule olemaan, kuin kappale ikuisuutta laskeutuu sinun silmiesi eteen, että sinä saat yhdessä hetkessä tarttua iankaikkiseen elämään kiinni ja pelastua. Sen suurempaa kauppaa ei voi olla, kuin sinun sielusi pelastus, taivas ja autuus Kristuksessa Jeesuksessa. Ja se tapahtuu hetkessä! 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 Kun Jeesus pelastaa syntisen ihmisen. Ei vuotta eikä 10 vuotta. No näin.
ja silloin ihminen astunut sisälle valtakuntaa. Sä meet illalla kotiis, vaikka on kesäinen syksyinen ilta, niin ethän sä jää siihen overrakoon miettimään siihen, että mamma on tullut isäntä sisälle. Ja mä nyt mietin vaan tästä tätä asiaa. Se ei ole siinä overraossa sitten. Pää on välistä eteisessä ja välistä ulkoeteen sisässä. Mä nyt mietin vaan tästä. Kyllä sinä oot tottunut siihen, että kun ovi aukenee, niin sä astut ovesta sisälle, eikö totta? Etkä jää kiikkuun siihen kynnykselle tällä. Olisiko Jumala niin epäjohdonmukainen, kun on kysymys pelastuksesta ja Jumalan valtakunnasta, että ihminen kiikkuu sitten siinä rajalla tällä tavalla kuin joku vanha kaivovintti? Niin. Ei totta totisesti, ei koskaan eikä milloinkaan. Vaan kun Jumala avaa Kristuksessa oven ja se on auki, syntinen astuu sisälle ja pelastuu siinä hetkessä. Siinä hetkessä! Ja minä uskon tämmöiseen pelastukseen, enkä julista mitään muuta pelastusta. Enkä tuu muuttaakaan. Kun minä huomaan, että se pätee, se toimii. Hallelujaa. Jumalalle kiitos. Ja tämä mies pelastui, vaikka ei ollut etukäteen tehnyt mitään valmistuksia tätä asiaa varten. Olihan hänellä aikaa koko loppuelämä sitten. Niin, pelastettuna sitten, jos oli jotakin korjattavaa, niin korjaili. Jos oli jotakin sopimattomia asioita, niin selvitteli. Olihan aikaa sitten. Ja olihan se toisenlaista mennä hymyilevänä ja onnellisena, kävelevänä, hyppelevänä sinne. Että kuule, minä tein väärin silloin, anteeksi, kuule, nyt minä korjaan. Se oli minun syyni. Se oli paljon toisenlaista, eikä? Jos olisi ennen pitänyt mennä, niin suskin oli vika. Sinäkin sanot. Mutta nyt kun hän meni pelastettuna, niin minussa oli kaikki vika. Ja silloin tuli hyvää jälkeä, kun sanoi, että minussa oli kaikki vika. Kuulkaa te tuhma aviomiehet, kun ette viime lauantaina ostanut kukkia vaimollenne. Niin sanoin nyt vaimolle, että kuule, minussa on kaikki vika jo. Että ensi lauantaina näet vaimo, että ruusut on sun pöydälläs, kun nouset aamulla ylös. Niin. Joo. Halleluja. Ja sitten, etteikö tapahtunut näkyvää muutosta? Tämän miehen elämässä tapahtui niin näkyvä muutos, että sen näkyvämpää muutosta ei maan päällä voikaan enää tapahtua. Hän pelastui, hän parantui, hän käveli, hän hyppeli ja hän ylisti Jumalaa. Tuo veli sanoi, että se oli hyvä, että me saatiin tämän soran muuttua. Mä aavistelin, että jos täällä vaikka ylistettäisiin Jumalaa, niin nuo vallit tuossa tiellä, ettei kaupunkilaiset häiriinny. Mutta siellä Kauniin portin pielessä ei siellä ollut valleja, ne oli vaan pilaareita. Siihen ei ollut varauduttu etukäteen. No tämähän nyt tuli, kun ei muuta ollut, mutta tämä oli hyvä paikka. Tämä miehen elämässä näkyi. Näkyvä muutos. Näkyi. Se tiettiin, että nyt on muutos tapahtunut tämän miehen elämässä. Ei ollut, jos se olisi ollut niin kuin nykypäivänä, kun monet ihmiset osaa kyllä Raamattua muutaman jakeen. Yhden jakeen ne osaa sellaisen, joten on Raamatus ollenkaan, että uskonsa kutakin auttakoon. Sitä on Raamatussa. Sinne ne yrittää sen panna. Mä tiedän, mihin ne sen laittaa. Fabianin kirja olisi. Mutta sitten ne osaa yhden jakeen ja se on tämä. Eikös Jeesus sanonut, että mene kammioosi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Eikös Jeesus ole käskenyt mennä kammioon? Tämä kaikki suomalaiset osaa. Mistähän ne on tämä oppineetkaan? Ajattelen nyt, jos tämä mies kun parantui ja pelastui, olisi yhtäkkiä muista, että jaa, mutta eikö Jeesus ole käskenyt mennä kammioon? Ja olisi kysynyt heti siellä sitten, että kuka, missä täällä on kellari? Missä on kellari? Minä olen parantunut, minä olen pelastunut, missä on kammio? Sanokaa nopeasti nyt. Niin olisi se tuntunut oudolta, eikö? Jos kaikki pelastetut pantaisi kammioihin sen mukaan, kun ne pelastui, kuka tätä työtä tekisi?
ja missä maailma valon näkis. Ei ylhäällä vuorella oleva kaupunki voi olla katkossa. Kyllä kammi on olemassa, mutta se on yksityiselämää varten, yksityiskristityn elämässä, mutta ei sielujen voittamistyössä ja muussa elämässä. Tämä mies seurasi Pietaria ja Johannesta heidän mukanaansa, kun he menivät pyhäkköön. Ja miten Raamattu sanoo hänestä? Hän käveli, hyppeli ja ylisti Jumalaa. Piti melkoista ääntä. Kävelee välillä. Oi kun tuntuu mukavalle kävellä. Sitten hypähtää. Ja sitten ylistää Herraa, halleluja. Te voitte käsittää, minkälaisen vaikutuksen tämä ihmisiin teki. Nehän katsoi silmä pyörä, että mikä tuolle miehelle on tullut. Ja sitten ne hämmästyi. Oo, tämähän on se mies, joka oli kauniin portin pielessä kerjäten almua pyhäkköön meneviltä. Miten hän nyt kävelee? Hyppelee. Ylistää Jumalaa. Mitä tälle miehelle on tapa? Eihän se nyt sovi mihinkään, että kerjäläinen ylistää Jumalaa. Ja kävelee vielä ja hypähtää. Ja sanotaan, että kansa oli hämmästykseen vallassa siitä, mitä hänelle oli tapahtunut. Muutos ihmisen elämässä, kun hän todella pelastuu, on niin näkyvä ja on niin selvä, että se tiedetään kotona, naapureissa, kylässä, työpaikoilla, ympäristössä, että mies on pelastunut. Ja nainen on pelastunut. Se on niin näkyvä työ, kun Jumala aloittaa sen, mutta Jumala alkaa sen henkensä kautta ihmisessä sisältäpäin. Sinne Jumala ensiksi antaa henkensä voiman puhdistaa ihmisen sisäisen maailman. Ja sitten laskee pyhän henkensä tulen ihmisen sisäiseen maailmaan. Ja sitten se leimahtaa tulen ulkopuolellakin. Halleluja. Jumalan kiitos. Kun sinä pelastut täällä tänä iltana. Kun sinä koet Jumalan voiman täällä tänä iltana, kun pyhä henki sinut parantaa tänä iltana tässä kokouksessa, niin se tiedetään ensi viikolla, että sinusta on tullut uskovainen ja tosi kristitty. Ja vaikka sä yrittäisit pitää sen salassa, jos sinussa palaa Jumalan tuli, niin se ei pysy salassa. Niin, se ei pysy salassa. Kerta kaikkea muistan pikkupoikana, isällä oli pieni torppa siellä Alahärmässä Ekolan kylässä ja sillä jokirannassa oli lähde. Ja te tiedätte, poikia kiusaa, kaikki tämmöinen, joka poikkee muusta ympärillä olevasta. Ja meitä kiusasi se lähde, kun se vesi aina tuli sieltä maan alta vaan, ja pulppus ja pulppus ja pulppus, ja maan alta vaan semmoisesta kiven kolosta, ja aina pulppus. Tuumasimme, että jo nyt on ihme. Kerrotaan kerrankin, mä menin sinne veljeni kanssa, otin isoja mättäitä, ja mojahti mättäällä siihen lähteen päältä, eikö pulppuamiset lakkaa. Eihän se mitään mättään, täytyy siirtyä vaan ja vesi hymyili minulle vaan ja vei moskat mennessänsä. Ja vielä tänä päivänä vesi virtaa ja minä olen jo vanha ukko, mutta lähde vaan pulppua. Niin, kuule ei sitä voi salassa pitää, kun Jumala antaa elävää vettä. Kun Jumala täyttää hengellään, tulella ja elämällään, se kumpuilee. Kyllä maailma mättäitä sysää. Joo, tuut näkemään sen, että kyllä se yrittää sinut tukehduttaa ja peittää, mutta ei se, ei voi. Ei sinä mikään auta. Se on se elämä, joka pursuaa ihmisen sisäistä maailmasta. Tulee sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään, sanoo Jeesus. Kumpuaa, kumpuaa. Halleluja. Ja sitä ei tarvitse pumpata. Israelaiset, kun oli Egyptissä. Mooses jutteli niille ja muistutti heitä olosta siellä ja sanoi, minkälainen on se maa, mihin te nyt menette. Sanoi, että se maa, mihin te nyt menette, sinne lupauksen maahan, se ei ole sellainen maa kuin oli Egyptin maa, jossa sinun piti jalalla polkien polkia ja kastella vihannestarhaa. Kun Israel oli Egyptin orjuudessa. Ne sai pitää pieniä vihannestarhoja sitten siinä kartanonsa ympärillä, mutta Egyptihän on ihan kaikkisesti ollut kuiva maa, ilman niiliähän kaikki kuolisi siellä. Siellä harvoin vielä sataa. Ne olivat tehneet semmoisia pumppuja, semmoisia, joita voi polkia jalalla. Ja se sieltä joesta sitten, mistä niilistä, se sitten otti sitä vettä, ja siinä sitten käveltiin näin sitten siinä pumpun päällä.
Ja sitten sieltä aina semmoinen kauha nousi, kun kauhuri aina vettä ja se kaatoi semmoiseen ränniin. Ja sitten se meni sinne vihannestarhaan ja siellä sitten ämpärillä sitten emänä sitten kasteli niitä vihanneksiansa. Mutta ajattele, miten se on 40 asteen helteessä raskasta, kuule polokia siinä. Oh, vihannestarhaa, että vihannekset kasvaa. Polokia. Nyt Mooses sanoi, että kun te menette siihen maahan, jonka Jumala teille antaa perinnöksi, ei tarvitse jalalla polkien kastella vihannestarhaa, vaan se maa on maa, joka saa kastelunsa taivaan kasteista. Ja mitä se tarkoitti? Oh, se tarkoitti sitä, että kun Israel tuli luvattuun maahan ja astui sen rajojen sisäpuolelle, ja kun he kylvi siemenensä peltoon, siellä ei mentykään pumppuasemille, vaan mentiin pellon reunalle ja kohotettiin kädet ylös ja sanottiin, Herra Siivauti, Israelin Jumala, siemen on pellossa, on luvattu, että sinä kastelet sen taivaan kasteella. Kiitos sateesta. Rapina alkoi käydä. Oh, ja ukkohan sai mennä pois sateen alta. Ja sade tuli vain puhumalla Jumalalle. Siinä oli valtava ero, eikö? Ja pelastuksessa lainomainen kristillisyys, se on sitä, että täytyy pumpata ja yrittää ja pakottaa ja yrittää pakottaa. Mutta uuden liiten kristillisyys on sitä, että se tulee lahjana Jumalalta. Ilman hikiä, ilman ihmisen omaa ponnistusta, ilman ihmisen omaa yritystä, luottamalla Jeesukseen, Kristukseen, joka on luvannut pelastaa, täyttää pyhällä hengellä ja parantaa. Kaikki tulee lahjana häneltä. Ja näin tästä miehestäkin tuli tällainen lähde. Se kumpus oikein se elämä siellä. Ja sitten se väite, että ei saa olla tunteita uskovaisella. Millä ihmeellä tämän miehen tunteet olisi, kuulkaa, nyt sitten vanginnut? Sitä ostaa 10 metriä paksua kangasta. Näillä romaaneilla on 8 metriä tuossa tantussa, en tiedä onko tällä sisarella. Mutta olisi pitänyt ainakin 10 metriä ostaa paksua hurskia ja panna tuon miehen päälle ja tuntee pois hissun kissun. Ei se olisi auttanut, sieltäkin olisi vielä kuulunut tämä miehen ylistys Jumalalle. Kuinka voisi olla tunteeton, jos syntinen mies ja nainen saa syntinsä anteeksi lahjaksi Jumalalta, ilman lain tekoja? Jos ihminen täyttyy pyhällä hengellä ja tulella ja kokee tulevan maailman ajan voimia, oi, miten hän voisi olla tunteeton. Jos syntinen mies saa painaa väsyneen päänsä Jeesuksen lävistettyä rintaa vasten ja kuulla hänen sanova, minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua sellaisena kuin sinä olet. Minä olen kuollut sinun tähtesi. Minä istun valtaistuimella sinun tähtesi. Minä rukoilen sinun puolestasi. Oh, minä elän täällä ylhäällä sinun tähtesi. Minä rakastan sinua. Niin mitenkä täällä voisi ihminen olla tunteeton? Ei, Jeesus. En minä halua olla tunteellinen. Jeesus, ei. Eihän se miten ole ymmärrettävissä. Eikö se avioliitossakin olisi outoa? Nuori pari vastamenneet avioon. Ylkä rakastaisi nuorikkoaan. Minä rakastan sinua. Minä teen työtä sinun hyväksesi, kotimme hyväksi. Minä teen kaiken, minkä minä voin, että meidän kotimme olisi hyvä ja onnellinen. Minä rakastan sinua. Voi olisi sinulla kuin kivimuuri. Älä höpötä. Älä tunteile, mä sanon jo, älä tunteile. Minä olen vaimo, älä tunteile. Eihän se tule kysymykseenkään. Vaimo ottaa kultaansa kaulastakin, jota mäkin rakastan sua. Eiks niin? Vai ommeko me erilaisia siellä härmässä? On 1000 kertaa enempi, kun Jeesus pelastaa ihmisen. Ja hän on meidän veriylkämme ja meidän vapahtajamme ja meidän pelastajamme ja meidän parantajamme.
Oi, eikö täällä oleva ihminen tuntisi sisäistä lämpöä ja rakkautta Jeesusta kohtaan? Se syntyy ilman pakotusta. Oi, Jeesus, minä rakastan sinua. Se tulee ihmisen sisäisestä maailmasta. Ja se näkyy uloskin päin, että tuo ihminen on rakastunut johonkin. Jeesukseen, Kristukseen, hallelujaa. Ja tämän miehen elämästä pursusi niin lämpimät sisäiset tunteet Jumalalle, että hän ei välittänyt kansanjoukostakaan mitään. Hän vaan hypähtelee siellä ja ylistää vaan siellä elävää Jumalaa. Oh, kiitos Jeesus rakas. Ja tämä mies koki ihmeen, että Jumala paransi hänet. Hän koki tämän. Se oli tosi asia hänen elämässään. Hän ei tarvinnut haaveilla eikä unelmoida, että jos jotakin sellaista olisi tapahtunut, vaan hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Hän koki sen. Ja kuule, apostolien tekojen loppuun ei ole kirjoitettu aamenta. Apostolien teot yhä jatkuu. Se on vaan väärä nimi siinä, apostolien teot. Se on Pyhän Hengen teot. Pyhän Hengen teot. Se on sen kirjan oikea nimitys. Pyhän Hengen teot. Ja Pyhän Hengen teot, apostolithan meni hautaan. Mutta Pyhä Henki ei ole mennyt hautaan, eikä koskaan mene hautaan. Ei Pyhä Henki viihdy haudassa. Pyhä Henki viihtyy taivaassa ja siellä, missä on eläviä ihmisiä. Että saa tehdä ihmeitä teidän keskuudessaan. Ja usko tai älä minua tänä iltana, mutta Pyhälle Hengelle on valtava nautinto ja ilo tehdä ihmeitä ihmisten keskuudessa. Se on oikein Pyhän Hengen mielityötä vapauttaa syntisiä Jeesuksen nimessä. Pyhän Hengen mielityö oikein uudistaa kylmentyneitä kristittyjä. Se on oikein Pyhän Hengen mielityö tuoda tulta ihmisten elämään. Se on oikein Pyhän Hengen mielityö mennä ihmisten sisäiseen maailmaan ja heidän olemukseensa ja vapauttaa heidät heidän sairauksistaan ja kahleistaan. Se on Pyhän Hengen mielityötä. Halleluja! Ja Pyhän Henkihän tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin ja tietää kaiken, mitä ihmisessä on. Ja kun Pyhän Henki lankeaa ihmisen ylle ja Pyhän Henki lävistää ihmisen ruumiin, oi, Pyhän Henki työntää pois sen, mikä sieltä on pois työnnettävää. Eikä Jumala luonut meitä tänne sairaiksi ja raihnaisiksi. Se on vain matkalla tullut tämä sairaus, mikä on tullut onnettomuuden kautta, mikä mun kautta ihmisen elämään. Ja onpa toisten elämään ihan vihollinen päässyt suoralta kieltä hyökkäämäänkäin. Mutta Jeesus tuli tekemään tyhjäksi perkeleen tekoja. Jeesus otti sairaudet ja vei ne ruumiissaan ristille. Hän otti meidän syntimme ja jopa niin pitkälle hän meni, että hänet itsensä tehtiin synniksi meidän tähtemme ja kuoli meidän syntiemme tähden. Ja samanaikaisesti kaikki meidän sairautemme oli siellä hänen päällänsä. Ja nyt Pyhä Henki, kun laskeutuu sinun yllesi, silmän räpäyksessä tapahtuu tämä parantuminen sinun olemuksessasi, kun Jumalan voima menee läpi sinun ruumiisi. Ja odota tänä iltana, että tämä ihme tapahtuu sinulle. Se tulee laajana. Vaikka et olisi mitään ajatellut tänä iltana näistä taivaallista tänne tullessa. Mutta jos sinä olet altis avaamaan sydämesi Jeesukselle, Jees, tässä minä olen. Pyhä Henki alkaa toimia heti sinun elämässäsi. Jeesus ottaa sinut omakseen heti. Pyhä Hengen työ alkaa sinussa heti, välittömästi, kun sinä annat kaikki valtuudet Jumalalle. Silloin Pyhä Henki alkaa tehdä sinusta työtä. Ja voi mitä kiitosaiheita te saattekaan kuulla tulevina päivinä siitä, mitä Pyhä Henki on täällä Lappeenrannassa tehnyt. Ja mitä tulee tulevaisuudessa tekemään. Kun olisi aikaa, mutta minä en nyt ota sitä enää, niin minä kertoisin, mitä Herra on minulle ilmoittanut vuonna 1956. Ja sen tähden minä olen niin varma siitä, että tämä on alkua. Muistakaa nyt, tämä on alkua sille, mitä Jumala tässä maassa tekee. Tämä maa kuohuu hetken kuluttua niin kuin kiehuva kattila. Halleluja! Se kuohuu Jumalan armossa, Jumalan käsissä, Jumalan tuulissa. Taivaallisissa myrskytuulissa. Mutta älä peljästy, se kuohuu vain lyhyen hetken. Ja sitten tulee jotakin sellaista yli koko maapiirin, mitä minä en koskaan toivoisi tulevan. Mutta se vain tulee. Se vain tulee.
Ja tässä se onkin se vaikeus. Samanaikaisesti odottaa palavasti herätystä Jumalalta ja tietää, mitä sen jälkeen kansojen elämässä seuraa. Mutta me elämme vain päivän kerralla. Me elämme nyt tätä päivää ja otamme vastaan sen, mitä Jumala armossaan ensiksi tarjoaa ihmisille. Ja hän tarjoaa pelastusta, armoa, terveyttä, elämää, hengentäyteistä elämää, jumalallista voittoelämää synnin ja maailman ylitse. Oi, antaudu Jumalalle, kun voit vielä antaudua, kun ehdit tulla mukaan. Antaudu Jumalan virtaan. Halleluja, syty Jumalan tulesta. Pala Jumalan tulosta. Vaikka et palaisi kuin yhden kuukauden ja kaikki olisi jälkeen loppu, mutta palat sen ajan Jumalan tulesta. Koska sana sanoo, että minä olen viimeisinä päivinä vuodattava henkeni kaiken lihan päälle. Ja me olemme tulleet tämän aikakauden iltaan, jolloin kirjaimellisesti tämä Raamatun sana alkaa toteutua. Jumalan henki lepää kaiken lihan päällä. Ja siitä on seurauksena merkit, ihmeet, tunnusteot, väkevät, voimalliset teot, monenlaiset ihmeteot, kertoo Raamattu. Ja Jumala jakaa henkiä tahtonsa mukaan. Nyt me nousemme ylös ja me palvomme Herraa. Annamme kiitoksen Jeesukselle, hallelujaa. Jeesus. Joo, kiitämme ja pyydämme armoa Herralta tämänkin asian ylitse, mikä tässä on tämä rukousaihe. Herra tietää tämän niin tarkasti. Me palvomme Jeesusta. Me rakastamme Jeesusta. Minä toivoisin, että minä sanon totta, kun minä sanon me rakastamme. Minä toivon, että se olisi jokaisen kohdalla totta. Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Sinä tiedät, Jeesus, että sinä olet minulle rakas. Jeesus, minä en häpeä sitä tunnustaa, sillä sinä olet, Jeesus, minulle rakas. Kiitos, että olet minut pelastanut. Antanut veriruskeat syntini anteeksi. Olet antanut pyhän henkesi laskeutua minun pieneen vähäpätöiseen elämääni. Olet kirjoittanut minun nimeni elämän kirjaan taivaassa. Saan olla mukana tässä juhlasaatossa, joka vaeltaa kohti taivasta, Herra. Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, enempi kuin mitään muuta koko maailman kaikkeudessa. Sinä tiedät, Jeesus, minä rakastan ihmisiä. Minä rakastan kukkia. Minä rakastan sinun luomaasi maailmaa, Herra. Herra, sinä tiedät, minä rakastan kaikkia sinun luotujasi. Herra ja rakkaitani. Mutta Herra, kaiken yläpuolelle kohoat sinä, Jeesus.